kolmonen kuitti. Koijari murtautunut tuohon Roslundin lihatukkuun, Sörnäisten tukkutorilla. Voisiko joku pyörähtää siellä katsoa? Voitte. LP333. Kuitta. Mitä tulee sit liikaa kolmosen? Ne on sieltä taas joku hattivat hiippalkossa. LP333 siellä 22 Roslundin lihakaupalla. Tässä on, hyvät katsojat, taas viranomainen, joka on tämän yhteiskunnan jarrupala. Mikä teillä on kädessä? Oletteko varastanut sen? Se on rikos. Mun velvollisuus on pidättää teidät. Minä olen yhteiskunnan ja vähäosaisten ja syrjäytyneiden asialla. Tässä olisi hyvä savuporo. Mites teidän perhe? Yritetkö lahjoamaan? Se on rikos. Tässä ei ole kysymys siitä, vaan minä olen sydämen asialla. Savuporoa koko perheelle. Sä mä kattoo sitä? Totta kai. Konstaapeli ottaa kopin. Tää aika mureen tuntuu. Koko perheelle. Vaimo vois tykätä. Varmasti tykkää.